Pääni on jotenkin vahingoittunut. En edes muista, kuka olen. Se on paha. Nyt on perjantai. Mennään ulos syömään. Itse asiassa useita. Ja niiden vuoksi en muista aivan kaikkea. Miksi ette kysy äidiltänne? Tai ystäviltänne? Missä vain mä kuljen, kuski kieli katalaan. Koira jää vahtiin. Se syö vain raakaa lihaa. Älä yritä taputella. Onko sille nimi? Hannibal. Luoja auta, pidä kurissa. Oletko varma, että voi auttaa? Luulen, että tämä on jo pilalla. Luoja auta, vaikka tukistaa. Pidä mieli kirkkaana ja paita puhtaana. Mikäs tuo on? Se on valvontakamera, mutta se ei toimi. Saatatte esimerkiksi olla ulkomaalainen. Puhun kai suomea. Teikäläiset oppivat nopeasti.